Se olisi pitkästä aikaa story time, lyhyt sellainen, ja tämän story nimeksi voisi pistää vaikka Throwback 184 päivää. Eli mennään päivälleen 6 kuukautta taaksepäin, jolloin oli keskiviikko 8. toukokuuta, jonka piti olla lähtökohtaisesti ihan tuikitavallinen arkipäivä, mutta se osoittautuikin myöhemmin aivan joksikin muuksi kuin tuikitavalliseksi päiväksi. Mulla oli sovitusti avustajapäivä, joka oli ihan normi siltä osin, mitä oltiin suunniteltu sille päivälle. Käytiin ostoksilla ynnä muuta. Ja siinä sitten alkuillasta, kun avustaja saattoi mut kotiin ja hän lähti omaa kotiaan kohden ja minä rupesin purkamaan tavaroita. Siinä samalla rupesin kuvaamaan tänne ostosten esittelyvideota, kunnes mun puhelin alkoi soimaan kesken videoinnin. Tämä oli hyvin harvinaista, koska miehen työuran aikana ei kertaakaan hänen työnantajansa ollut soittanut mulle, joten heti alkoi kerääntymään mun mielenmaiseman taivaalle myrskypilviä. Aavistelin erittäin pahaa. Se on se kutkuttava mututuntu, mikä tulee. Etenkin kun mies on ajanut työkseen autoja, niin siinä on saanut olla aina hivenen varuillaan, että jotain pahaa saattaisi tapahtua ennemmin tai myöhemmin. En koskaan tietenkään tullut ajatelleeksi mitään tällaista, mutta joka tapauksessa miehen työnantaja soitti mulle ja tämä puhelu oli järkytys meille molemmille. Työnantajalle sen takia, että hän järkyttyi siitä, että mä en tiennyt yhtään mistään mitään ja minä järkytyin siitä, että minä en tiennyt mistään mitään ja että se oli miehen työnantaja, joka kertoi mulle näistä asioista. Se, mitä tapahtui siinä päivänä, sen enempää en lähde niihin nyt tässä vaiheessa kommentoimaan. Ne niistä voi lukea halutessaan Aamulehden jutusta, joka on julkaistu kesäkuun loppupuolella, juhannuksen jälkeen siis. Ja tässä ei ole ehkä olennaista nyt se, että mitä on ihan kaiken kaikkiaan tapahtunut. Mutta lyhyesti voidaan kuvailla, että mä sain miehen työnantajalta tietää, että mun mies oli ollut onnettomuudessa ja hän oli joutunut sairaalaan ja mun työnantaja ei tiennyt, että missä kohtaa sairaalaa mun mies oli. Ja tässä vaiheessahan minäkin siis totta kai hätäännyin tästä asiasta, että mitä ihmettä on tapahtunut, kuinka vakavaa tämä on ja niin edelleen. No, kuten arvata saattaa, mun mielenmaisema oli tässä vaiheessa, tai mieli oli itsessään aika sekasortoinen. En oikein tiennyt, että mitä olisi pitänyt tehdä ja minne soittaa, joten päädyin tämän puhelun jälkeen työnantajan kanssa siihen, että soitin mun äidilleni, joka oli täysin omituinen asia, koska mitä hän olisi voinut tehdä 200 kilometrin päästä siinä tilanteessa. Sitten mä yritin soittaa mun avustajalle, joka oli kotimatkalla, ja siinä sitten, kun hänkään ei vastannut, niin mä lamaannuin hetkeksi, istuin siinä pöydän ääressä. En edes tiedä, että kuinka kauan kaiken kaikkiaan, mutta kyllä siinä meni varmaan semmoinen varttitunti. Ja mä vaan siinä tärisin ja itkin ja mietin, että mitä ihmettä on tapahtunut, kunnes mun puhelin alkoi uudelleen soimaan ja mä katsoin numeroa. Koska olen itse käynyt Taussissa hoidettavana, niin tunnistin numeron ja minähän vastasin siihen ihan välittömästi. Sieltä soitti sairaanhoitaja sydänteholta ja hän aloitti puhelun niin, että hän sanoi, että hän kuulee äänestä, että mä tiedän jo, että mitä on tapahtunut ja mä kerroin hänelle, että itse asiassa mä en oikeastaan tiedä yhtään mistään mitään, että mä tiedän vaan, että mun mies on sairaalassa ja ilmeisesti hän on sydänteho-osastolla, että siinäpä mun tiedot nyt on tällä hetkellä. Ja tämä sairaanhoitaja sitten jatkoi mulle, mikä osoittautui täysin oikeaksi siinä hetkessä, että hän kertoi mulle, että hän tulee nyt kertomaan asioita, joista mä en todennäköisesti tule muistamaan puoliakaan, mutta niitä toistetaan niin paljon kuin on tarvetta. Ja näinhän tapahtui. Mä sain sieltä pääpointit puhelusta itselleni ylös, jotta mä voin kertoa niitä asioita eteenpäin, mutta todellakin puolet siitä puhelusta meni täysin multa ohi. Ja
siinä melkein saman tien pääsin lähtemään käymään sairaalassa, että siinä vaiheessa vain minä puolisona sain lähteä käymään siellä, koska tilanne oli kuitenkin akuutti. Ja se oli akuutti siihen asti, kun mies oli niin sanotussa sydänhengityskoneessa. No, kun olin päässyt sairaalaan, niin siellä tosiaan mua oli odottamassa tosielämän syke. Ja täytyy sanoa, että onneksi on sykettä tullut katsoneeksi. Moni termi oli sykkeestä tuttu, mutta ei tietenkään ollut koskaan tullut käytännön tasolla ajatelleeksi, että voisi itse joutua puolisona kohtaamaan tämmöisiä vakavia asioita. Eli mun mies oli tosiaan sydänteho-osastolla sedatoituna koneessa kiinni ja ei tiedetty, että mikä hänen tulevaisuus tulee olemaan. Siellä oli paljon tapahtunut loppujen lopuksi siellä sydämen puolella, kun hän oli tosiaan tässä onnettomuudessa ja kesken ajon saanut sydäninfarktiin. Mies oli kaiken kaikkiaan sedatoituna 4 päivää ja viimeisenä päivänä sedaatiosta, kun hän heräsi, hänet otettiin myös hengityskoneesta pois. Ja siitä olen tehnytkin erittäin lyhyen storytimen, kun kuulin ehkä tämän vuosikymmenen tai 2 viimeisen vuosikymmenen kauneimmat sanat. Eli kuulin ne 3 maagista sanaa puhelimessa, kun saan jutella mieheni kanssa ensimmäistä kertaa sitten keskiviikon, silloin sunnuntaina puhelimessa lyhyesti ennen kuin lähdin käymään sairaalassa. Asia, joka minua kokonaisuudessaan ihmetytti tuolloin ja edelleenkin, en ole siis syyttämässä ketään, en sen enempää viranomaisia, kuten en myöskään taussia asioista. Heillä on ollut tekemistä, heillä on ollut erittäin paljon tärkeämpääkin tekemistä kuin soitella puheluita mulle, mutta se, että mun mies on ollut tässä onnettomuudessa noin 9 aikaa aamulla ja mä sain tiedon mun miehen tilanteesta vasta noin 5 alkuillasta, jolloin mä oon noin 8 tuntia ollut täysin pimennossa kaikesta mitä on tapahtunut ja tämä sen takia ihmetyttää, koska viranomaiset olivat luvanneet ilmoittaa mulle asiasta, kun he olivat saaneet miehen työnantajalta mun yhteystiedot, mutta loppui hyvin joka tapauksessa ja kaikki hyvin, me saimme jatkoaikaa ja siitä olemme äärimmäisen kiitollisia sekä niille ihmisille, jotka oli paikalla ja aloitti paineluelvytyksen ja totta kai tietysti Taussin hienolle sairaanhoidolle. Mutta en mä sitten muuta teille tällä kertaa. Tämmönen storytime ja vähän selvennystä siitä, että miksi on ollut ehkä hiljaisempaa näiden storytimeen puolesta tällä kertaa. Mutta joo, ei tosiaan muuta, niin heippa! Moro! Tulisi tämmönen lyhyt ost-est. Käytiin tänään avustajan kanssa Normaalissa ja Taitavassa askarteluliikkeessä, Ratinassa. Siellä oli myös jonkunnäköinen evakuointitilanne tänään samanaikaisesti. Mutta kuitenkin niin teen teille tämmöisen pienen ja lyhkäisen ost-estin, että mihin tuli tuhlattua sitä rahaa tänään. Aloitetaan vaikka